Morjesta. Hoki Karpaasit täällä taas. Vieressä Toni Rajamäki. Moro. Ja meikäläinen oli Töyrylän Petteri. Tänään meillä on puolivälierä pareista käsiteltävänä Lukko ja Blues. Ja nämä kaksi jengiähän näin ennakkoon vaikuttaisi olevan melkein niin kuin tasaisimmat näistä kaikista. Potentiaalisin Game 7 ottelupari. Kyllä, että se on niin kuin lienee selvä, että aiemmat ottelut näiden joukkoiden välillä tällä kaudella runkosarjassa niin päättynyt kaikki kotivoittoja. 5 peliä pelattu, 3 Raumalla, kaikki Lukko vienyt ja 2 Espoossa ja Blues on vienyt ne. Näin on. Eli todella tiukka ottelusarja tiedossa. Kyllä joo, kotietu nousee tässä sarjassa nyt erittäin korkealle ja Lukolla on, jos mennään sen 7. pelin, niin Lukolla on silloin se 4. kotipeli siellä. Mutta mielenkiintoisia asetelma tässä nyt on ehdottomasti tämä päävalmentajien tilanne. Kaksentista Jyp Luotsi ja molemmat voittanut Jypissä Suomen mestaruuden. Jyrki Aho, Risto Duffan aina soppipoika kuitenkin. Ja molemmat pelottaa hyvin samantapaista kiekkoa. Ja tässä nähdään 2 melko samanlaista joukkuetta. Toki Lukolla on pieni materiaalietu, mutta kuitenkin nyt tämä päävalmentajan rooli tässä tulee näkymään erittäin paljon. Ja hauska fakta näistä valmentajista, että molemmathan on mediassa nousseet näillä hyvillä, niin sanottu hyvillä. Tällaisilla jutuilla esiin, että tulee kyllä mielenkiintoinen ottelusarja niin kaukalossa kuin kaukalon ulkopuolellakin. Joo, varmasti lehdistötilaisuudet on tässä ottelusarjassa erittäin mielenkiintoista kuunneltavaa ja lehdet laulaa kyllä näistä. Kyllä. Kuitenkin erittäin fyysiset joukkueet vastasi vielä kaiken lisäksi, eli tosi kovaa kamppailua tiedossa. Ja todellakin potentiaalisen Game 7 matsi, että menee vähän sen mukaan, että kumpi ottaa ekana vierasvoito. Joo, ehdottomasti. Ja jos nyt lähdetään vaikka näistä maalivahdeista katsomaan. Niistä. Lukon tilanne on tällä hetkellä erittäin hyvä. Ryan Chabolski ensimmäistä vuotta pelaa Euroopassa kuitenkin. Alku Lukossa ei ollut ehkä niin vakuuttava. Tuo syyskausi ei mennyt aivan nappiin Chabolskilla, mutta se mitä se on tässä kevätkaudella tehnyt, niin Chabolski on noussut liigamaalivahtien eliittiin ehdottomasti ja taidettiin palkita helmikuun parhaana pelaajanakin. Ja tässä on Lukolla pieni etu, jos Chabolskilla on pysynyt tuon 5. tänne playoffeihin, niin Lukolla on tässä nyt selvästi etu. Maalivahtipelissä. Bluesin osalta maalivahtipeli, niin se on kans hyvin yksinkertaista tällä hetkellä. Eli siellä on Jani Nieminen, joka torjuu pelit ja todennäköisesti torjuu kaikki playoff-pelit. Lars Voldenille, Nordelas Kastarille, joka pelasi olympialaisissakin, niin ei ole nyt tiedossa kyllä peliaikaa enää. Ainakin runkosarjan loppu kaikki mentiin Niemisellä kokonaan. Kyllä, selvä ykkönen. Volden ei päässyt itse asiassa olympialaistenkaan jälkeen yhtään pelipelaa. Joo. Eli Nieminen hyvin selvänä ykkösenä siinä. Ja maalivahtipeli muuten Bluesilla, niin se oli alkukaudesta oli tosi vaikeaa. Ja Niemisellä oli oma aikansa, että se pääsi mukaan siihen, mutta kyllä Nieminen alkoi heti erikoispeleissä osoittaa espoolaisille kannattajille, että nyt on niinku tullut ykkösmokki tähän taloon taas, kun Koskinen lähti KHL. Ja siinä on Voldenille muutamia pelejä taas siunautunut, itse asiassa niin kuin enemmänkin kuin viime kausina, mutta kyllä Voldenin otteet on edelleen todella uhkaavia ja Blues ei tule pärjää ilman Niemistä sarjassa, ei millään. Kyllä Nieminen ei ole Saipa-vuosien jälkeen päässyt sille samalle tasolle, kun lähti KHL:ään. KHL:ssä taisi pelata 1-2 matsia Ako Parskalsanissa silloin viime kaudella ja Bluesissa erittäin hankala alku, eli ura oli vähän niin kuin laskussa, mutta nyt se näyttää kuitenkin vähän paremmalta ja mitä se syksyllä näytti, se on näin. Näin on. Ja näitä maalivahteja kun verrataan ihan niin kuin torjuntatilastoissa, niin Zapolski 6. liigan tilastossa runkosarjassa 92,64 torjuntapinnalla ja Nieminen 11 ja siellä sitten 91,28. Eli kyllä siinä vähän huomaakin tuonne, että Zapolski vielä kaiken lisäksi eniten saanut aloituksia maalivaiheesta 58 ottelua. 55 aloittanut maalivahtina, 58 on pelannut, eli siellä on vielä Nilsseni vaihdettu pois maalille, Zapolski tullut pelaamaan tilalle. Ja tämä on semmoinen asia, että kummatkin joukkueet on ykkösmaalivahtiensa varassa. Ehdottomasti. Se on selvä juttu. Ehdottomasti. Bluesilla ehkä pieni etu Nilssenin nähden Voldenin kanssa, mutta todennäköisesti tästä ei tarvitse keskustella sen enempää. Niin, jätetään se tässä Suosilainen pois. Ja jos katsotaan nyt puolustuksia, että millaisen puolustuksen takana nämä maalivahdit pelaavat. Lukolla on ainakin kokemusta alakerrassa. Ja siellä on myös siellä on hyvin kiekollista taitoa Nummelinin ja Mikkolan johdolla, mutta siellä löytyy myös kovuutta, kun on Generous, Jaatinen, Honkaheimo. Mun mielestä se on erittäin hyvin rakennettu tämä Lukon puolustus ja kärkiosaaminen on erittäin laadukasta, kun vaan Nummelin pysyy terveenä. Eikö Lukolla kuitenkin vähän tämmöistä pientä Hazardin heikkoutta puolustuksen osalta nähtävissä, että jos kovaa tullaan karvaamaan, niin siellä voi tulla kiire välillä?
siellä on pari sellaista niin sanottua puukättä, jolla voi vähän playoffista kiekollinen osaaminen tulla esiin, mutta niin on Bluesillakin. Se on ihan selvä. Bluesin pakisto, sehän rakentuu tällä hetkellä vähän niin kuin kaikkien varaan. Kyllä. Siellä ei ole yhtään semmoista. Siellä ei ole Nummeliinia. Siellä ei ole Nummeliinia, siellä ei ole Mikkolaa. Jesse Virtasenkaan ihan niin kuin Kaijomaa lähellä nyt, kun puhutaan huippupakista, niin onhan Kaijomaa Bluesin osalta nyt se ykköspakki ja peliaikatilasto kertoo siitä aika paljon, 24 minuuttia per peli. Joo, kyllä. Joka on ihan niin kuin, taisi olla 3. paras kaikista pelaajista, kun katsoo läpi. Eli peliaikaa Kaijomaa on ottanut paljon. Kaijomaa tilastoista muuten, niin 49 peliä pelannut. Alkukauden oli sivusloukkaantumisen takia, joka oli jo kesällä mukana, tämä loukkaantuminen. Mutta 17 pinnaa sai siinä, mutta pisteiden osalta tärkeämpi on se, että miten on varmaan avauspeli ollut. Ja ollut tosi vähän kentällä, kun vastustaja tehnyt maaleja. Et siitä on Kaijomaa tunnettu. Kyllä joo, ja tosiaan niin kuin sanoit, Bluesilla ei ole sitä ihan sitä Nummeliinia siellä. Ja siinä tuleekin se ongelma mun mielestä nyt vähän. Et siellä on tosi hyviä tämmöisiä puolustajia, jotka menee 2. ja 3. pariin, mutta kuka siellä ottaa YV:llä nyt sen kärkipyörittäjän roolin sitten puolustaa? Onko siellä semmoista viivapelotetta? Jos palataan vähän vuosia taaksepäin, niin meillä on Sarto Laatikainen edelleen. Mutta sehän se homman nimi on, että siellä Ladakaan niin ei ole nyt esittänyt kyllä. No viime kaudellahan se oli ihan murheen kryyni koko kaveri vähän. Tuntunut vähän tänäkin vuonna. Siellä on ollut loukkaantumista kanssa iso ongelma. Ja tänä vuonna sitten Lada on pystynyt välillä näyttämään taas niitä juttuja, mitkä on Laatikaisessa ollut suosittuja. Mutta edelleen on se oma maalin niin kuin edustan pelaaminen ja kaikki tämmöinen, niin se on just kavereilla Jere Seppälä, Arto Laatikainen. Se on ollut tosi vaikeaa välillä. Kyllä. Mutta nyt kun mietitään kuitenkin sitä, että Jani Nieminen 3. nollapelitilastosta tällä kaudella. 8 nollapeliä torjunut. Ja nämä nollapelit ei ole tullut aina vaan Niemisen hyvyydestä, sanotteko näin? Se on tämä Bluesin puolustus, joka ei anna ilmaisia makupaikkoja sinne Niemisen maalille. Sinne ei ole kyllä kiva tulla ikään. Siellä on Kuukkaa, Malmivaaraa, kumppania, jotka oikeasti pitää huolta, että sinne ei tulla ilmaiseksi. No. Ja tässä nyt on semmoinen Lukon taitava hyökkäys, että kuinka ne pääsee sinne, kuinka Blues, nähdäänkö tuttua Playoff Bluesia, joka on siis aivan loistava. Lähes joka vuosi, kun on ollut playoffeissa mukana, niin se on se armoton viisikkopuolustus joukkuepeli. Ja siis Nieminen on hyvä kassari, mutta tarvii erittäin paljon tukea nyt puolustukselta. Näin on. Ja se on se juttu, kun viimeiset runkosarjan pelitkin Blues otti siinä hyvin voittoja kasaan, pystyi taistella 6. sijan itselleen nyt loppujen lopuksi. Niin mistä ne maalit Bluesille tuli, oli kaikki puolustuksen yksittäisiä virheitä. Siellä ei yhtään tule siitä, että vastustajan pelitapa olisi jotenkin ollut maalienteon myötä parempi kuin Bluesin. Ja se on se hauska homma, että kun Bluesihan perustaa koko pelitapansa tällä hetkellä suoraviivaiseen pelaamiseen, siellä mennään kovaa, siellä karvataan todella ylhäältä aina 2 miehellä, niin siinä tosiaan niin siinä ei niinku semmoista kiekollista osaamista hirveästi edes arvosteta. Et siinä enemmän haetaan just sitä rähinäkiekkoa, mikä on playoff-kiekko. Kyllä joo, se kuuluu tuohon Bluesin pelisysteemiin. Ja vaikka nyt sieltä ei löydykään niin paljon sitä taitoa, niin täytyy kyllä sanoa, että eihän Bluesilla nyt juuri no onhan siellä ollut hyviä kaikkia tämmöisiä Ville Varkas, kaikki tällaiset pelannut hyviä kausia, mutta ei siellä puolustuksessa nyt pakosta sitten tarvii olla sitä Nummeliinia, että Blues voisi tästä painoa jatkoon tästä ottelusarjasta. Että mä näkisin kyllä niin kuin erittäin vahvana tuon Bluesin puolustuksen parempi puolustussuuntaan kuin Lukon oma. Se on totta, että puolustussuunta on parempi, hyökkäyssuunta on heikompi. Todella paljon heikompi sinänsä. Mutta sitten jos saadaan kaverit Jere Seppälä, Joonas Jalvinen näyttää parasta kiekollista osaamista, niin siinä on potentiaalia. Varsinkin nuori kaveri Seppälä, mä oon tosi vakuuttunut kaveri. Vaikka pisteisiin ei ole vielä juhlinut. No, uskomaton kausi kaverilla. Aivan uskomaton. Siis tässä on niin tuleva huippupuolustaja Euroopassa. Ihan varmasti. Joo, vähintään. Näin on, että Seppälä käy ihan koolla pilattu ainakaan vielä tässä vaiheessa, mutta ikäiset varmaan tosta kasvaa. Varmaan tosta 93 kuitenkin kyllä. Jees. Sitten lähdetään katsomaan vähän hyökkäyspuolta kondikseen. Ja tässä lienee kyllä Lukolla aika kova ainakin leveysero. Kyllä, ehdottomasti. Lukolla on siellä 4 hyvää kenttää. Varsinkin tämä terävin kärki, Ville Vahlahti ja Aaron Gagnon. Siinä on semmoinen kaksikko oikeasti, joka pystyy tekemään ihmeitä. Ja mä näkisin esimerkiksi viime vuonna, kun Justin Acevedo nousi lukkopaidassa Jokerisarjassa loistavasti. Ja siinä mä näkisin, että Gagnon Vahlahti kaksikko pystyy tähän samaan, mitä Acevedo teki. Okei, no ei ehkä niin hyvin, koska Acevedo oli suorastaan loistava viime vuonna, mutta siis tämä kaksikko pystyy ratkomaan näitä pelejä. Mutta tästä tulee taas esiin, että kuinka Blues-puolustus tekee hankalaksi tämä homma, että turhautuuko nämä jätkät oikeasti, jos ei tulekaan sitä tulosta heti. Mutta Lukolta löytyy sitä tulitukea sitten alemmista kentistä.
otetaan vaikkapa tähän Toni Koivisto. Koivisto on tunnetusti loistava hyökkääjä, hyvä maalintekijä, nopea, fyysinen. Koivistolta ei tällä kaudella nähty sitä tuttua, mitä silloin joskus aikoina nähtiin liigassa, mutta Koivisto, jos saa tämmöisen samanlaisen menon päälle, niin siinä on äärimmäisen vaarallinen kaveri. Ja sitten tietysti Janne Keränen, Jerry Ahtelo, tällaiset nimet, niin Lukolla löytyy oikeasti ykköskentän takaa vielä todella kovia nimiä. Näin on. Ja Lukolla erikoistilanteet ylivoima ihan eri tavalla halus kuin Bluesilla. Joo, se on. Nämä äijät, Gagner, Vahalahti, Tukonen, nämähän sopii ylivoiman pyörittämiseen ihan täydellisesti. Siellä on nopeasti laukovia laitureita. Gagner pystyy jakaa kiekko, mutta Gagner pystyy myös laukoa. Gagner on tehnyt tosi monta maalia tällä Kyllä, kaudella. taisi olla joku 17 peräti ihan. Että... Joo, taisi olla sinne päin kuitenkin. Eli katsoo vaikka ylivoimaakin tässä runkosodan aikana, niin Lukko 3. paras ylivoima. Tarvii yhteen maaliin 8 minuuttia 37 sekuntia. Blues tosiaan 11 minuuttia ja 12 sekuntia. Eli siinä on semmoinen niin 2,5 minuutin ero, Kyllä. kun miettii. Ja se on aika iso juttu. Ja toi on se juttu, just kun nyt on ollut vähän yli viikon tauko näillä jengellä. Miten paljon olet saanut erikoistilanteet kuntoon playereita varten? Sehän on semmoinen osa-alue, mitä pystyy treenaamaan Kyllä. viikossa aika hyvinkin. Mutta se usein tästä tulee tämmöinen pieni pelaamattomuus nyt. Näytin koko kauden pelannut, mutta nyt tuli vähän pitempi tauko sitten näin. Niin kuinka hyvin se lähtee siitä oikeasti rollaamaan sitten heti? Kyllä nähdäänkö me heti ekasta pelistä lähtien, se on todella intensiivistä, nopeata peliä. Aivan varmasti. Sitä, en usko, että kovinkaan suurta taitokiekkoa tässä sarjassa, vaan tässä nähdään armotonta taistelua. Ja tässä jokaisesta kiekosta pitää maksaa erittäin kova hinta. Kyllä. Ja yksi mielenkiintoisin pelaaja, oikeastaan sanotaanko suoraan, että mielenkiintoisin pelaaja tässä sarjassa on kumpiakin kannattajien suosikki tai vähemmän suosikki, eli Tommi Huhtala. Kyllä. Tommi Huhtala, joka nyt on tullut toisen Tommin uran lopettamisestakin kuuluisaksi Rauman kannattajille. Viime kaudella vähän yli meni ja sun muuta tämmöistä. Ja tällä kaudella Huhtala on ollut kuitenkin aivan huikea. Aivan niin kuin maalipörssissä taisi sijoittua jaetulle toiselle siellä 23 byyriä pääsi heittämään tällä kaudella Bluesissa. Ja ollut nimenomaan pelaajista, joka edustaa eniten sitä perinteistä bluesia. Työmiesmäisyyttä just ja sitä taistelua. Ja kyllähän siinä on niinku bluesin iso tekijäkin jopa, että miten Tommi Huhtala kestää oikeastaan sen niinku Raumankin paineen. Siellä joka kerta kun Huhtala ottaa kiekon, niin siellä tulee vihellyskonserttia saman tien Rauman faneilta aivan taatusti. Kyllä joo, mutta niin kuin, siinä on kestettävää Huhtalallekin. Niin kuin kerrot, millainen pelaaja Huhtala on, niin se just nauttii näistä playoff-tilanteista, tekee niitä räkämaleja, se ajaa sinne maalille ja se kyllä niitä tekee, kyllä. Jos joku niitä Bluesilta tekee. Huhtala on sinänsä hauska, useamman vuoden pelannut liikaa, mutta ei ollut oikein osoittanut sillä niin kuin kiekollista lahjakkuutta hirveästi ennen tätä kautta. Että on ollut sellainen 2-3 hyvä laituri, mutta nyt tämä kaveri on noussut aivan uusiin sfääreihin. Ja on. Aivan huikea veto. Et se on niin kuin katsoo, kun se rankkari lähtee välillä, niin se menee kyllä siis se löytää osa. Mutta löytyykö Bluesilta Huhtalan lisäksi nyt sellaista kaveria, joka... No sehän se kysymys onkin tässä. Bluesin ykkössentterin tosiaan häirinyt Kim Hirsovits. Häirinyt alkukauden aika mitään sanomattomastikin siellä ykkössentterinä. Kapteeni Hirsovits. Niin nyt loppukaudella Hirso on osoittanut heräämisen merkkejä ihan selvästi. On. Vaikka nyt Hirso on pari rankkaritilanteesta saanut maalia tehty, mutta ne on ollut ihan upeita maaleja, täytyy sen verran katsoa. Jos joku haluaa katsoa hienoja maaleja, kannattaa katsoa ne, mitä Kimi on nyt tehnyt viime aikoina. Mutta ylipäätään se pelaaminen Hirsolla on lähtenyt kokonaan niin kuin sille, mistä se on ollut tunnettu. Tosi paljon kiekollisia, oivaltamisia, puolustuspeliä tosi hyvää. Aloitukset on ollut koko kauden kyllä. Hirso on tosi iso. Hirsovits tunnettiin nuorempana aiemmin IFK:ssa tosi flegmaattisena, mutta nyt kun kaverilla on C-rinnassa, sillä on tullut ikää, se on jo yli 30 kaveri, niin se pelaa paljon kokonaisvaltaisemmin. Se on ihan selvä juttu ja siitä on Bluesille tosi paljon hyötyä. Ja mikäli se näyttää niitä upeita ylivoimataitoja tässä sarjassa, ja hänen pitää nyt näyttää, jos Blues tästä haluaa jatkoon mennä, niin siinä on erittäin iso ase Bluesille ehdottomasti. Näin. Siellä Huhtala kyllä hakkaa niitä maaleja. Plus sitten näkisin tuossa Bluesin jengissä tämän liigan paras neloskenttää, eli Pöysti, Liivikkeen, Pitkänen, niin siinä on kyllä semmoinen ase oikeasti. Nyt voitaisiin lähteä vähän vertaa tätä Lukon nelosta tähän Bluesin neloseen. Bluesin nelonen on koko kauden, sitä on ihan kehuttu ympäri medioita, siitä on tehty juttuja ja sun muuta, että nyt on paras nelonen. Ja kun sitä peliä on kattonut talvella oikeastaan, talvella se oli ihan niin kuin kukoistuksessa, niin kyllä kun katsoi sitä peliä, niin kaikki oli ihan selvää, että tässä on Bluesin paras kenttä jopa. Se oli niinku ihan ylivoimaisesti paras kenttä. Kyllä joo, se oli tavallaan ykköskenttä vaikka pelaskin. Kyllä, se oli se ykköskenttä silloin. Siinä kentässä osataan tehdä kaikkea oikeastaan. Ja se sopii näihin playoffeihin oikeasti niin hyvin. Mutta tosiaan jos verrataan nyt tähän Lukon neloseen, eli siellä on Riskan veljekset ja Sipiläinen.
niin okei, se häviää kiekollisessa pelissä tosi paljon, mutta tämä on just semmoinen koostumus, joka tulee antamaan erittäin pahan vastuksen Blues-puolustajille, koska näillä on sitä fyysisyyttä, näillä on myös jonkin verran nopeuttakin. Ja siis Sipiläinen ja vanhempi Riska, niillä on tätä playoff-kokemusta, ne tietää, miten mestaruus voitetaan, mitä se vaatii, ne on Duffan luottomiehiä, niin Lukon nelonen ei häviä todella kovinkaan paljon Bluesin omalla. Näin on. Siinä on ehkä isoin juttu on se, että Blues 4 on oikeasti rakennettu vielä 3 eri osaan. Toi Lukon 4 se on aika semmoista niinku pelkkää rouhia täynnä. Et siellä mennään kovaa, siellä taklataan ihan älyttömästi ja muuta. Blues 4 sisältää taklaamistaidot. Siellä on Ilmari Pitkänen, joka keskittyy siihen todella paljon. Myös Simo ja Pöde sitä tekee. Mutta sitten kun katsoo esimerkiksi Eetu Pöystin tätä kautta, niin siellä on niinku semmoista sniperin omaisuutta löytynyt nyt kaverista. Ihan puskista. Aina on vähän tiedetty junnuna, että kaveri voisi olla tämmöisiä lahjoja. Mutta nyt alkanut tekee maaleja, upeita alivoimamaaleja tehnyt muutamat tällä kaudella. Ja kyllä huomaa, että Simon kanssa parhaat kavereet, kun taitavat olla tai hyviä ystäviä, niin kyllä se pelaaminen maistuu kavereille. Mutta mitä sä näet tämän tilanteen, että nyt kaikki tietää, kuinka hyvä tämän Bluesin neloskenttä on. Ottaako ne siitä paineita ja on olemassa joku mahdollisuus, että ne epäonnistuisi, koska ne tietää, että ne on hyviä, media tietää, että ne on hyviä. Lukon neloskentästä ei puhuta juuri yhtään. Niin näetkö tässä jotain tällaista ongelmaa? Se on oikeastaan nyt ainut se, että Bluesin nelosen pitää näyttää taas, miksi siitä on puhuttu. Koska runkosarjan lopulla Bluesin nelonen on ollut hyvä työnteon kannalta, mutta ei ole enää pisteisiin pystynyt tekemään. Moneen peliin ei ole enää tullut sitä niinku tulosta, mitä on saatu silloin talviaikaa, että siellä kaikki äijät teki pelissä pariikin pistettä, jopa niinku muutamia. Se oli hälytön. Ja nyt Bluesin nelonen, niin niillä on vaan näytettävä nyt se, että miksi niistä on puhuttu. Et kun ne on saanut itsensä puheenajaksi, nyt jos ne ei saa, niiden pitää ratkaista Bluesilla pelejä, koska kun mietitään vaikka ykkösen laitureja, Daniel Wieding, Justin Di Benedetto, siellä ei ole ratkaisuvoimaa tällä hetkellä yhtään, koska nämä kaverit on ollut ykkösessä, niin se on nyt kysymys siitä vaan, että miten niin kuin Di Benedetto pystyy esimerkiksi nostamaan tasoa, koska se on ollut täysin turhake tällä hetkellä Bluesilla. Väläytyksiä on nähty. Sijoittuminen välillä ihan ok, niin. Mutta kun ei voi hävitä jokaista kaksintaistelua ja muuta tämmöistä, kun ollaan ykkössentterin vieras pelaamassa. Kyllä. Se pitää se taistelu olla sitä bluesmaista piirrettä. Oot aivan oikeas. Ja sit mä toivoisin näkeväni Miro Aaltoselta nyt Bluesilta oikeasti vastuunottaa siitä hyvä kakkoskenttään tuollainen erittäin nääpäkkä sähäkkä kaveri, jolla on kiekolliset taidot aika hyvällä luokka kuitenkin. Niin Bluesin pystyy sillä hyvällä joukkueen pelillä menestymään, mutta tarvii juuri tämän neloskentän lisäksi Hirshovitsin ylivoimataito, että se onnistuu siinä. Ja samoin sitten just näiden Aaltosia ja näiden kaverien onnistumista, että Aaltonenkin on välillä näiden liigassa aivan upeita otteita. Mutta aina se on vuoristoratamaista peliä ollut Aaltosellakin, että nyt vaaditaan nyt sitä tason nostoa. Se oikeastaan, kun katsoo, niin senttereistä ylipäätään. Lukon kakkosentteri Steven Zalewski, ollut pitkään sivussa alkukauden, nyt päässyt pelaamaan taas. Mutta Bluesilla Tomi Sallinen, joka on ehkä niinku, jos etetään pudotuspelipelaajaa, niin Tomi Sallinenhan pitäisi olla joka tiimissä, mitä halutaan. Sehän on niinku ihan loistava tähän hommaan. Sallinen on niin sanottu niin kerholla Otto Paajanen, Sallinen on vaan kiekollisesti vielä parempi pelaaja. Erittäin tärkeä Bluesille, oli mukana jo 2011kin muun muassa oli mukana, kun Blues meni hopealle, hävisi HIFKille sitten finaaleissa. Mutta Sallinen on kyllä tommonen kunnon playoff-pelaaja, pelaa molempiin suuntiin loistavasti, erittäin monipuolinen kaveri ja Bluesille tärkeä nimi ehdottomasti. Ja oli ihan ykkönen kapteeni nimi ennen kautta. Sitten tuli vähän yllättäen, Kim Hirsovitsi tehtiin se kapteeni, mutta Sallinen oli kyllä ihan niinku Blues-fanien suosi. No edelleen ihan tainnut pelata 18-vuotiaasta asti Liiga Bluesissa, että kyllä. Nyt kokemusta löytyy. Siellä mietitäänkin tällä hetkellä nyt paljon, että mikä on Sallisen ensi kauden osoite, mutta nämä playerit pitää nyt näyttää. Kyllä, tää on se paikka. Mikäs on sulla tämmöinen lopullinen arvio tästä sarjasta? Erittäin tasainen, hankala sanoa, mutta mitä sanoisit? Tämä sarja perustuu tällä hetkellä vierasvoitolla. Eli kumpi sen vierasvoito ottaa ensin. Kuten kuultiin alussa, niin pelkkiä kotivoittoja on tullut tässä aiemmin. Ja nyt on se, että kumpi nappaa sen ensimmäiseksi. Jos Blues ottaa sen nyt heti perjantaina Raumalta, pääsee selkeä täydelle Baronalle pelaa Espoolaisyleisön eteen. Blues ei siellä kyllä kanssa epäonnistu. Mutta eipä ole vaikuttanut Lukkokaan epäonnistumaan himassa. Ei. Tämä on, sanotaanko 4-3 tai 3-4. Taas Game 7, en sano kumpi menee jatkoon. Erittäin tasainen. Game 7. Se on tässä parissa kyllä juttu. Mutta jos jompikumpi menee helpommin jatkoon, niin silloin se on Blues. Näin se saattaa olla. Tämä on erittäin
pari. Tästä on hankala lähteä nyt sanomaan, mutta siitä lähdetään, että mielenkiintoisin parivaljakko Aho Duffa. Se on selvä. Hokikarppasit kiittää taas. Palataan seuraavan kerran, kun asia.